Joo, moro YouTube! Aapio aika kuuluu! Me piti ottaa Game of Scoot, mutta nyt se koittaa perääntö. Aloitetaan tästä, OPS, KPS, noniin. Meidän kame alkaa. Mekä aloittaa. Noniin, ja kuvaaja. Ossi viimeksi olla meidän kuvaaja. Meikän eka setti on hiilisuppua tähän. Aloitetaan helpoilla, että saadaan lämmin. Mä teen revlaten tohon. Me kuva alas. Mä teen finger finger tripla. Kick! Koittaa kapron kappia. Lennän tonne flatille, tuhoon itteni. Kick! Mä haluun lentää edes yhden temmoon. Kick! Kick! Mä teen vielä kerran sen 6 viikkoa. Mä teen mitään kapin tähän.
Mä teen väärältä puolella tuota isoa pysää tuplahyyliin vain. Mä nyt tein tälle alas invardia, se eilen kehuskeli sillä, mä teen tosta tonne alas sinne. Mä teen uudestaan tuon samaa. Nyt oli väärä temppu. Pitää kyllä pelaa tuhmaa peliä. No kuka aloitti? Mä teen nyt se invardin tästä alas. Mitä aloitat? Mitä enemmän? No niin. Mä teen quad hiller rebounder resi. Mä en saa kennyllä arni. Pelipäätty 3-5. Aika tiukka, mutta ihan hyvä. Ei toi, ei toi aamu pärjää oikein. Moro. Tiukka, mutta hyvä. Mietteitä. Syömään. Eikä mennyt tänne nuo temput päälle. Kuultiin tomaattivesimelonien mukaan. Täällä on Ossi. Täällä on tämmösiä. Tommonen noin, tommonen noin. Eli Elias ei mitään. Unohdettiin kuvata kun Ivan kun se 5D:llä kasinoon. Hei, mä voin bettaa nyt vielä. Mulla jäi 2D:llä. No illalla sitten pärjistä. Okay, illalla. Ja nyt meikä lähtee testaamaan Superparkin vessaa. Katsotaan minkälainen vonkale tänään saadaan. Ja sit lähdetään kiskoon. Meni vittu 4 tuntia. Paiskoin 3 tuntia. Sanee vittu 9 kuvauksen, mä läntäsin. Ja nyt vittu paiskoin varmaan 2 tuntia sen jälkeen sit se läntäs. Joo, meikä läntäs V kun B kupi. En tiedä mitä nyt tapahtuu, kohta lähdetään bängään. Sulla on iso munaa. Tultiin just Kameesta. Ivani osti jotakin protskua, meikäkin surfi juoma. Täällä on Heikki. Suomen toiseksi paras ajaa ja voittaa kenet vaan missä vaan komeissa. Eikä lemppari. Me mennään chillaamaan. Vähän selkä kipienä, niin katoo.
Joo, noin kuvat ja lopetusta. Aika jännä video tässä aamuksen tuhansin tosiaan ja muutama bängis. Aika hyvä toi Oulu, vähän loiva, pieni vauhdinotto. Ihan germaiset vlogsit pitäis uusiksi tulla. Ja tänne nyt vähän saunatupailee, lähetään kyllyppyä tälleen näin. En tiedä, tuleeks vähän illemmasta krovimatskuu tähän. Kyllä, tulee. Se on pitkään tulleeko ehkä, vaan tulee. Kyllä, tulee. 10 DL betataan kasinoon ja juu, että kiitti kun katoitte ja... Mä kiitos, Iva, onko jotain sanottavaa? Osaat vielä. Sane on homo. Osaat vielä.